sisätiloihin ja täällä näenkin hyvin harvinaisen, kuitenkin ympäri maailmaa esiintyvän kilpaveneiden keuloissa pesiytyvän keulapurjemaakarin. Tämä yksilö on vielä suhteellisen nuoria, siksi nukkuu sikiasennossa veneen keulatilassa. Keulapurjemaakarit ovat hyvinkin aggressiivisia, jos niitä mennään herättelemään tai tökkimään kesken lepohetken. He merkkaavat reviiriänsä tuolla leijonkin takana. Ei olekaan täällä sisällä mustaan ämpäriin jätöksillä. Kilpaveneiden keulakannalta usein löytääkin innokkaita keulapurjemaakareiden pongaajia katsomassa luukuista. Lepäämistä. Purjeen rapina saattaa herättääkin keulapurjemaakari, joka saattaa innostua soidinmenoihin. Tässä vaiheessa kannattaakin muiden veneessä olla hyvin varovaisia, koska keulapurjen maakari saattaa valita kenet tahansa. Uskomme keulapurjemaakari vielä heräävän tämän päivän aikana tunnin 2-3 kuluessa, jonka jälkeen syötämme sitä ja yritämme vaalia lempeällä tunnelmalla, jotta se ei pure muita veneessä olijoita. Onko tässä nyt näistä keulapurjemaakareista ei taida sen enempää lisättävää olla, mutta hyvin usein kilpaveneistä tällainen löytyy pesimästä ja nimenomaan keulasta.